Me ollaan siirtymässä avaimettomaan aikaan täällä meidän uudessa kodissa Yale Dormannin siivittämänä. Ei tarvitse enää huolehtia avaimista, eikä tarvitse enää miettiä sitä, että laitoinko mä oven lukkoon. Yale Dorman todellakin helpottaa arkea. Uusiin oviin ja lukkorunkoihin tämä Yale Dorman menee melkeinpä heittämällä ja vanhoihin oviin myöskin tosi helpolla. Nämä Yale Dormanit tulee Abloilta ja asennuksen suorittaa lukkotiimi. Täällä Yale Dormanin myyntipaketissa on kaikki se, mitä asennukseen tarvitaan. Siirrytään katsomaan, miten Yale Dorman asennetaan. Lukot on asennettu. Kiitoksia lukkotiimille erinomaisesta palvelusta.